Pidä kiinni lompakostasi AV-tekijä. Verkkotallennuspalveluiden avulla leffoja ja TV-ohjelmia voi tallentaa ja katsoa rajattomasti. Tämä on mainio tilanne kuluttajalle ja siitä hyötyvät myös palveluita tarjoavat operaattorit. Palveluiden käytöstä kerätään korvauksia sekä sisältöjen tekijöille että tuottajille. Se, kenelle nämä korvaukset todellisuudessa päätyvät, riippuu tekijöiden ja tuottajien välisistä sopimuksista. Monet tuottajat pyrkivät saamaan haltuunsa AV-tekijän verkkotallennusoikeudet. Tällöin tuottajan osuuden lisäksi myös tekijälle kuuluvat korvaukset valuvat tuottajan lompakkoa lihottamaan. Tekijän ei ole välttämätöntä luopua verkkotallennusoikeuksistaan, vaikka osa tuottajista antaa ymmärtää näin. Tuotantoyhtiö ei tarvitse näitä oikeuksia, vaan kopiosto myöntää AV-tekijöiden luvat kattavasti suoraan operaattoreille. Ole siis tarkkana sopimusten kanssa. Älä luovuta verkkotallennusoikeuksia tuottajalle ja tee tekijänoikeussopimus järjestösi kanssa. Kysymys on sinulle kuuluvista korvauksista ja siitä, maksetaanko ne sinulle vai tuottajalle. Et ole yksin. Tarvittaessa saat apua omasta järjestöstäsi. Lisää aiheesta www.kopiosto.fi/lompakko